Siitä taitaa olla. Kaksitoista ja puoli kiloa. Taajoslaavu, 14 kiloa. Taajoslaavu se oli. Joo. Ne voi olla liukkaat. Voivat olla liukkaat. On se kiivi. Helvetin niille naula tuolla. Tuossa elää astu siihen eläkä. Vasemman puolen parrus. Niin. Hopplaa. Kaikki rakastaa pitkospuita. Näkyy vielä vähän tämmöstä, että mitä vittu. Pitkospuut. Huono idea. Have a good trip. Yes, very fine, fine. Okay. Was it difficult? Was it difficult? It's getting more difficult. More? Yes. Yeah. Yeah. Let's try.
Hoppo. Tämä meni maastoajoksi. No siinä on vähän lapiilis. Eihän tää on vielä ollut paha. No ei, oli tuo välillä tuossa. Jyr. Niin. Tuolta vasemmalta. Joo. Niin on, tää on lämmin. Niin. Vasemmalle sanoisin. Välttämättä helpota sekki. Sehän se on. Jaa.
Mitä se touhua? Ajoit seinään keskellä mettä, niin... Jaa. Aina pitää olla jotakin ohjelma. Kengenjäljistä päätellä on vähän niin kuin yritykseksi jäänytkin. Että se oli siinä.